Se oli elokuun 11. päivä 48. Oltiin tultu rukkiin leikkusta puolista syömään. Hevonen oli päässyt irti ja Matti lähti sitä kiinni juoksemaan. Jos hevonen olisi päässyt ruista lahmoamaan ja syömään, niin olisi se ollut vahinko. Eipä se hevonen niin vaan antautuna kiinni. Matti pinttel perässä. 70 jo mies. Ei se hevoselle pärjää. Minä sitten sain hevosen leipäpalalla houkuteltua kiinni. Matti jäi siihen aitan nurkalle puhaltelemaan. Jonkun ajan päästä Matti tuli tuppaan, vielä vähän hengästyneenä. Istahti kiikkustuoliin ja sanoi: Luokko Iita-Liina on hikiä. Ja minä sen liinan sille toin, se laittoi sen nuomalleen. Huokas ouvosta. Ja kuoli. Minun Mattin kuoli siihen. Pahti. Mitään ei osattu tehdä. Ei mitään. Pahti. Matti Vauhkonen syntyi 1883 Heinäveden Lammun kylässä. Vain 15 vuotta suuren nälänhänän pahimmasta vuodesta, jonka aikana nälkään ja sen seurauksena tulleisiin tauteihin kuoli 200 000 ihmistä. Viljan puutteessa ihmiset yrittivät pysyä hengissä syömällä pettua, jäkälää ja olkileipää. Matti oli kuullut kauhukertomukset omilta vanhemmiltaan. Nälän ajatus teki Matista sen, mikä hän miehenä lopulta oli. Mistä tietää, etteivät katovuodet tule uudestaan, koska tahansa, täytyy olla varuillaan. Kun hänestä tulisi talollinen, jolla on omaa peltoa ja omaa metsää, päämäärä oli selvä. Maatilasta tulee täydellisen omavarainen. Silloin on kaikki niin kuin pitää, kun muualta maailmasta ei tarvita muuta kuin suolasäkki. Se tarkoittaa tarkkaa elämää. Jokaisen maatilkun, jokaisen vuoden ajan, jokaisen mahdollisuuden käyttämistä reunoja myöten. Matti oli isosta lapsperreestä, liika monta suuta ruokittavana. Ja on lähtenä puutetta pakkoon sieltä kotitalosta, lyönnä hatun päähän ja ei kun pitkin tietä vaimon ja 2 pienen lapsen kanssa. 15 kilometrin päähän hyö pääsivät asettumaan. Sarvi kumpuun, ukko Kotilaisen torppaan asumaan väliaikaisesti. Kaikki näytti kääntyvään parrain päin. Sittenhän se Mati eukko kuoli tuperkelliin ja Matti jäi yksinään niihin penskojen kanssa. Minä tulin siihen alakuun lapsen likaksi. Savonrannassa meidän perheessä oli paljon lapsia, että tuttua oli se homma. Ja siitähän se sitten lähti meidän elämä yhdessä. Naimisiin mentiin ja Matti oli kunnon mies ja mukava, vaikka jo 33-vuotias. Minun 14 vuotta vanhempi. Se Kotilainen otti Matin sitten ihan virallisesti torpparikseen, vaan eihän se Matille riittänyt ja unelmoi jo omasta muatilasta. Tuo on sinun ja tää on minun. Lex Kallion nimellä tunnettu maanlunastuslaki tuli voimaan 1918. Sen perusteella Halla-ahoksi ristitty tila lohkottiin elokuun 24. päivä vuonna 1925. Ukko-Matti kirjoitti paperit, joilla hän muuttui torpparista talolliseksi, eli vaihtoi säätyä ja nousi yhteiskunnan kerroksissa ylemmäksi. Hän kirjoitti ikään kuin uuden arvonsa mukaisesti nimensä kaksoisveellä. Tämän yhden ainoan kerran.
Matti ajatteli kenties, että tässä se nyt on, paperi tulla ihmiseksi. Mitä hänen sisimmässään tuolloin tapahtui? Hänen sisällään tapahtui vallankumous, torpparin vapautus. Hän sai lyhentämättömän ihmisarvon ja ehkä jollakin tapaa myös vahvemman miehuuden. Matti Vauhkonen katseli nyt Halla-ahon kumpua, ympärillä olevia peltoja ja metsää toisin silmin. Koko elämänpiiri oli nyt hänen omansa, talollinen Matti Vauhkonen. Torpasta sai tehdä talon itse, omien ajatustensa mukaisen ja näköisen. Saunan, riihen, navetan, tallin. Kaataa puita ja kasketa, kaivaa ojat ja perunankuopat omin käsin. Sehän käy isäädiksi. Sitä luulisin miehen kaivavan aina vain enemmän, mutta kun talo oli valmis ja muutkin rakennukset, ukko-Matti saattoi seisoa hetken rappusilla ja katsella maailmaansa tyytyväisenä. En tiedä, tavoitteliko se Mattikkaan mitään erityistä onnea. Se on niin iso asia. Se onni eikä pysy käsissä. Vai jotta sen tapasta meillä kuitenkin Matin kanssa oli. Tyytyväisyyttä. Minun nuoruus sattui kansalaissodan aikaan. Ahisti monella tavalla ja oli puutetta kaikesta. Kenkiä ei ollut. Isä kyllä teki parraansa, kisko tuohta ja teki virsuja, vaan ei niistä ollut pitkille koulumatkoille talvella. Koulu jäi. Myöhemmin kyllä sain suutarin tekemät koukkulapikkat, joilla tarken ukotti talvella savotassa. Ja entäpä supikkaat. Ne on niin mukavat ja keppeet, jotta melkein itekseen tanssivat. Ne oli levottomia aikoja. Minä näin, kun valkoiset ampu punaisia metässä lähellä Heinäveen kirkkoa. Matilla oli ennestään 2 lasta. Minä synnytin 10 lasta. 1 kuoli heti vauvana, toinen 7 vanhana. 8 jäi. Semmoisen pesuen kun ruokki ja kasvatti kunnon immeisiksi, niin oli siinä yhdelle ämmälle askaretta. Miten täynnä elämää oli nuo vuuvet. Välillä hauskoakin ja onnellista. Päivät täyttyi työn tohinasta. Vapaa-aikana tehtiin kevyempiä töitä, neulottiin ja ommeltiin. Matti veisti puusta milloin mitäkin tarvekalua. Liikkö aika kullanna muistut, eikä se aina niin ruususta ollut. Vaan minulla oli Matti, hyvä mies, jota minä rakastin. Ja hän rakasti minua. Oli meillä työnjako. Matti hoiti sen, mikä oli ulkona, viljelykset, savotan ja rakennukset. Minulle kuului navetta, elikoinen ja tupa ja kaikki mikä oli seinien sisäpuolella. Penskat, niihin ruokkiminen, vaatteet, pyykkäys ja muu huolenpito. Niin, ja Matti. Matti kuului minulle. Tasan se män. Penskoja kasvatin neuvomalla ja kieltämällä, panemalla ne semmoisiin töihin, joihin niistä oli. Ihanhan noista oiva immeisiä on tullut. Matti Vauhkonen oli tiukka mies monessa, ankarakin. Mutta kun työn rasitus joskus hellitti, hänestä paljastui toinen puoli. Hän oli innokas tanssija. Tai olisi ollut. Mutta partnereista oli puute, sillä Iida ei tanssimisesta tykännyt ollenkaan. Senpä vuoksi, kun sille päälle sattui, Matti tanssitti lapsiaan. Ukko-Matti ja lapset tanssivat ja yövieraat hakkasivat käsiään yhteen.
Savottamiehet nukkuivat tuvan lattialla, korva tyynynä ja henkselit peittona, kuten sanonta kuului. Perheen vanhemmat lapset nukkuivat kamarissa, isä, äiti ja pienemmät lapset peräkamarissa. Kun vieraat ja talonväki asettuivat levolle, turvallisuuden tunne laskeutui äidin tasaisilla sanoilla tupaan ja kamareihin. Levolle laske luojani, armias ole suojani. Ukko-Matti ei juonut, ei tupakoinut, eikä kiroillut. Joskus kun suuttui, tiuskaisi, Herran jesta, tai Isä meidän. Ikään kuin olisit tiuskaissut Jumalalle, että tekisit sinäkin jotain. Lapsia ei kovin tiheästi sylitelty, läheisyyttä ja rakkautta osoitettiin muilla tavoin. Rakkaus ilmeni tekoina. Fyysinen rakkaus Iidan ja Matin välillä pilkahteli silloin, kun siihen oli voimia tai tilaisuus. No oot sinä tuommoinen törkkyturpa. Mitä sinulle törkkyturpa näy? No niin, lähdetään sisälle, että ei ole mitään nähdä vaan. Vuosi 1939. Sodan henki laskeutui kuin punainen sumu koko seudun ylle. Lentokoneet lensivät taajaan vauhkosten kotipaikan ylitse. Äänestä yritettiin tunnistaa, oliko kyse omista vai vihollisen koneista. Läheinen rautatie kiinnosti vihollista. Puolustusvoimien kuljetuksia rintamalle, muun muassa Kannakselle, pyrittiin tarkkailemaan ja häiritsemään. Desantteja pelättiin myös. Tiedettiin lentokoneiden pudottaneen heitä maastoon lähellä rajaa. Jatkosodan aikaan pojat innostuivat sotaleikeistä. Vuoleskelivat laudankappaleista pyssyjä ja kävivät verisiä taisteluita pöheiköissä. Tienvarren kiveen he hakkasivat ennusteen sodan voittajasta. Kun alkoi tulla tietoa, että Suomi ja Saksa olivatkin häviöllä, pojat pelästyivät. Entäpä jos venäläiset näkevät merkin kivessä ja tulevat ja tappavat meidät? Kesällä 1944 sodan pelko valtasi koko maan. Yksityinen hätä muuttui kollektiiviseksi hädäksi, huoleksi kansakunnan kohtalosta. Sota tuli lähemmäksi, valtasi mielet, murskaava ylinä kuului ja tuntui, maa vavahteli. Heinäveden kodeissa varauduttiin evakkomatkalle. Lapsia varten tehtiin kaulaan ripustettavia henkilötietolappuja. Vauhkosten tytöistä Ella etsiskeli jo aitan luota sopivaa kiveä, jonka ottaisin mukaan muistoksi jätetystä kodista. Kun rintama murtui, tie oli täynnä pakolaisia ja perääntyviä sotilaita, jotka ampuivat nääntyneitä lehmiä tien varteen. Nälkiintyneitä ja hätääntyneitä vaeltajia majoitettiin taloihin, navetoihin, aittoihin ja latoihin. Välit olivat ystävälliset. Isäntäväen ei tarvinnut pelätä, että jotakin vietäisiin, sillä mitään vietävää ei ollut. Ukko-Matille pakolaisten auttaminen oli muutakin kuin lähimmäisen rakkautta. Hän ei ollut enää torppari, vaan vastuuta kantavan yhteiskunnallisen säädön jäsen. Ukko-Matti oli viimeisiä kasken kaatajia, kaskipellon viljelijöitä.
Muualla jo tiedettiin, että puista saa polttamista paremman tuoton myymällä ne sahoille ja tehtaille. Mutta Matille kaskeaminen oli pyhä toimitus. Mies kaataa puut, sytyttää kaskipalon tuulen alapuolelta, kuten pitää, viertää ja vääntää, määrää lapsensa tulen rajan vartioiksi, tekee tuhkaisen pellon, odottaa, kylvää rukiin, odottaa taas. Ja kun musta maa nousee vihreälle oralle, kokee Matti sen kiitokseksi. Maa puhuu hänelle, kiittää työstä ja huolenpidosta. Ja myöhemmin kesällä on vielä suuremman juhlan aika, kun ruistalkoilla leikataan ja nostetaan kuhilaille kuivumaan. Rukiin leikkaamiseen osallistuvat niin naiset kuin miehetkin. Hyvä leikkaaja jätti jälkeensä lyhyen sängen ja mahdollisimman vähän katkenneita tähkiä. Lapset keräsivät maahan varisseet tähkät talteen. Samalla he näkivät ja oppivat, miten leikkaaminen tapahtui. Pojat menevät isän mukana opettelemaan miesten hommia. Jokaiselle Matti näytti, mitä tehdään ja miten. Neuvoo kädestä pitäen, että nuin, ettei nuin, vaan näin. Sidotaan lyhte tai kootaan kuhilas. Lyhteen pitää olla ehjä ja kaunis. Kuhilas kootaan jalkalyhteiden ympärille. Matti oli tässä kaikessa tarkka kuin kelloseppä. Kuhilaille auringossa ja tuulessa kuivuneet ruislyhteet ladottiin riihen parsille. Yksi kiipesi ylös parsille ja toiset nostelivat hänelle lyhteitä. Lyhteet aseteltiin pystyyn tähkät ylöspäin. Pölyistä työtä, hikistä. Näin jatkettiin, kunnes parret olivat täynnä. Sitten riihen uunia lämmitettiin, jotta saataisiin rukiinjyvät kuivaksi puimista varten. Riihen liika kuumuus saattoi viedä viljan itävyyden tai riihi olisi voinut palaa. Tämän vuoksi lämmiteeksi valittiin kokenut ja luotettava henkilö, usein talon vanha isäntä. Päivän parin päästä kuivat ruislyhteet pudotettiin alas. Osa jyvistä saatiin irtoamaan lyömällä kaikkien lyhteiden tähkäpäitä seinään. Jyvät varisivat riihen lattialla. Sitten lyhteet avattiin, leviteltiin puitavavilja lattialle 2 riviin tähkäpäät vastakkain. Lopuksi otettiin esille varstat ja niillä lyöden saatiin kaikki jyvät eroteltua tähkistä. Rukiinoljet säästettiin, niitä käytettiin siihen aikaan patjojen täytteenä. Elämän keveät ja onnelliset hetket tulivat raskaan työn jälkeen. Heti kun oli saatu ruis puituu, läks Matti myllylle ja tuli sieltä takaisin jauhosäkkilöihin kanssa. Ves pantiin kiehumaan jo etukäteen ja kaikki otti uutispuuroa lusikka käsissä. Puuroa sitten voi silmä ja syömään. Ai ai, ja kellar kylmää kokkelpiimää kyyppojaksi. Poikien luottamustehtäviin kuului karjan noutaminen lypsyyn metsästä. Aitauksia ei ollut, lehmät vaeltelivat vapaina, mutta ne oli yleensä helppo löytää kuuntelemalla. Joillakin lehmistä oli kellot kaulassa. Tyynenä päivänä joskus joutui etsiskelemään ja huutelemaan kauankin.
Lehmät pakenivat hyttysparvia kuusikkoon ja seisoivat siellä hiljaa, eikä kellojen kalkatus kuulunut. Lypsypaikalla hyttysiä karkotettiin savuksella. Kasattiin oksia, sytytettiin tuli ja peiteltiin nuotio turpeella. Savun suojassa lehmät eivät huiskineet ja potkineet ämpäriä kumoon. Jos itikoita ei ollut pilviksi asti, savun sijaan riitti ripsuminen. Halla-ahossa kasvatettiin pellavaa. Siitä kudottiin kangasta käytettäväksi perheen vaatetukseen, liinavaatteiksi, pyyhkeiksi ja niin edelleen. Siinäkin toteutui osaltaan omavaraisuuden periaate. Pellavat nyhdettiin, niistä tehtiin nippuja ja vietiin likoamaan korpilampeen. Pari viikkoa niput saivat olla upoksissa, sitten ne nostettiin vedestä ja levitettiin syyskesällä matoksi kuivumaan pihamaalle. Seuraava vaihe oli siementen poistaminen. Sitten vain koko satsi savusaunaan ja myöhemmin riihenorsille. Noiden yksinkertaisten toimien jälkeen alkoi pellava sauna. Se tarkoitti loukuttamista erityisillä laitteilla, jolla pellavan kuidut saatiin katkaistuiksi. Sitten lipsutettiin pois viimeiset roskat. Lopulta tehtiin kuontalut eli niput, joita kehräiltiin yksi kerrallaan langoiksi pitkinä talviiltoina. Ukko-Matti ei ajatellut traktorin tai muiden modernien laitteiden hankkimista autosta puhumattakaan. Jos minne ei kävelemällä tai hevosella kerkiä, niin sinne ei tarvitse mennä. Vanhimmista pojistaan Matti huomasi, että ajat olivat nopeasti muuttumassa. Niin sanottu edistys oli jo tullut kylään. Vielä hän pyysi poikiansa pellon reunaan katsomaan sitä ihmettä, kun ruis nousi oraalle. Illalla vielä ei näkynyt elämää. Nyt jo aamu varhain pelto vihertää. Ei sen suurempaa iloa. Lapset lähti vuoron perään muolimalle. Ja niinhän sitä nuorena pitääkin, ommia siipiä kokeilemaan. Haikeetahan se tietysti oli, piti kyynelpartiin rauttoa jokaisen kohdalla. Reijo lähti 18-vuotiaana Helsinkiin töitä ehtimään, kun pääsi siskonsa luokse kortteeriin. Koko omaisuus oli Reijolla pienessä matkalaukussa, viltti, lakana ja tyynyliina, pellavainen pyyhe, kahvel, veihti ja lusikka. Ja tietysti minun laittamat eväät. Raho oli sen verran, minkä Juhani vielä oli antana kätteen. Justiinsa junalippurahat. Matti olisi tuona Reijon junalle hevosella. Isä Lelli Pentu, niin sanoi sisarukset Reijosta. Ja Matti olisi leikillään neuvona poikonsa, jotta jos tulloo junassa paha elämä, niin elä ainakaan omaan taskuus oksenna. Semmoinen koiran leukahia oli. Minä annan Reijolle läksiäiseksi semmoiset neuvot, jotta muistan luojois. Pidä ihtes miehenä ja muista, jotta kaikki työ, mitä tiet, on arvokasta. Ja anna arvo toisillekin ja koita ottaa oppia vanhemmista immeisistä. Ja niin ois neuvona Mattikki. Vauhkosten perhe oli elänyt tutuksi käynyttä vuoden kiertoa, kulloinkin tehtävien töiden ja menojen seuratessa toisiaan omalla ajallaan, kuin lupauksena, että näin on aina oleva. Mutta silloin elokuussa 1948 aurinko hukkui yhtäkkiä synkkään pilveen. Ilman mitään varoitusta kohtalon sirppi leikkasi viljaa. Minun ensimmäinen ajatus oli, että mihinkäs myö tästä nyt, kun Matti hävisi poikkeen. Penskoja lohuttelin, jotta isä nousee hauvasta viimeisenä päivänä. Joku kysyy siinä, jotta
Milloinko se päivä on? Mitä siihen olisi vastannut? Mielessä pyöri vai jota, mistä myö suohaan tähän Matin veronen työmies, ahkera kaiken ossoja, mistä tulloo leipä pöytään. Kyllähän ne vanhimmat pojat ymmärti, jotta jonkun heistä on jatkettava siinä isäntänä. Ja Joukohan siihen sitten jäi jatkamaan. Jeesus ruokki ison porukan leivällä ja 2 kalalla. Minä ja Matti lantulla, perunalla ja ruishutulla. Ihme se on sekki. Kaiken antoi meidän oma mua. Minkälainen oli se immeisen oma elinpiiri, josta Matti unelmoi. Hälle se oli se, minkä rappusilta näki tai minkä tuvassa. Eukko kattiloita kolistelemassa, terveet penskat, joita on ihan tarpeeksi. Riekkuu ja keikkuu milloin missään pahan teos. Elämä oli siinä silmiin eissä. Kaikkea pitää olla tarpeeksi. Mitä ei tarvitse olla liikaa. Asumus, ruoka, vaatteet ja terveys. Se riittää. Matti uskoi siihen omaan muopalaseen. Hoiti sitä parhaansa mukaan. Ja sitten kun aikanaan lähti manan majoille, jäi pellot hyvässä kunnossa jäljestä tuleville. Siinä oli semmoinen hieno tunnelma silloin sunnuntai-aamuna, että ei voisi törrötteli ja isänät mieluummin kehuvat omia hevosiaan ja niin poispäin, että kuitenkin isä oli pyytänyt mukaan, että se oli vähän niin kuin miehen alku, että kuulee hevosjuttuja. Että se oli tämmöinen sunnuntai-hetki. Kun toinen hetki olisi ollut, että yleensä sinne pihalla radio pantiin sen verran kovemmalle, että kuului tuo aamuhartaus, sunnuntai-hartaus. Se oli toinen tämmöinen efekti sunnuntai-aamusta, mutta tuo oli niin kuin isän kanssa sunnuntai. Ja siitä aiheutui se, että äkkiä lähdettiin Veinikokon luo ja minä sitten hänen polvelleen ja kaulasta pitäen pyysin anteeksi, koska itseäkin hävetti, että moiseen on osallistunut. Ja no, hän sitten lohdutteli, että muistat siitä, että se on viimeinen kerta, kun tuommoisia tyhmyyksiä teet. Ja äitimuore niiskutti siinä, mutta myöskin tämä Kokko sitten muistutti äitiä, että se on hyvä nähdä, että kotona pidetään jöötä, ettei tämmöistä huliganismia sallita. Ja näin tuli hyvät ystävät myöskin, äitini rauhoittui, koska se oli niin kuin suuri häpeä, että oma poika on mennyt tuommoista tekemään. Kyllä siis kaikki mitä on kuullut, niin on kyllä tullut sellainen mielikuva, että se oli kuitenkin niinäkin aikoina niin paitsi käytännöllinen avioliitto, koska Iidahan oli silloin lapsenlikkana, kun hän aloitti täällä Halla-ahossa. Ja Matin ensimmäinen vaimo sitten kuoli valitettavasti lapsivuoteen jälkeen. Niin rakkausavioliitto silti, että paljon on ollut kuullut äidiltäkin, kuinka he niin kuin kiusottelivat toisiaan. Ja eihän sitä sillä tavalla näytetty kuin amerikkalaisissa elokuvissa nykyään, mutta näytettiin sillä omalla savolaisella tavalla kuitenkin se läheisyys. Ja
mun mielestä ihan selkeästi käy sukuakin tutkiessa ja tarinoita kuunnellessa, että siinä oli myös sellainen vahva eroottinen puoli. Matilla vahva 17 lapsen isän. No ehkä eniten muistuu mieleen uskonnollisuus nimenomaan mummona. Että ehkä omilla vanhemmilla on tai äidillä on erilainen kuva silloin, kun hän on ollut niin kuin tomera emäntä. Mutta meidän lapsenlapsilla hän oli uskonnollinen mummo, joka halusi aina kuunnella niin kuin radiosta hartaudet ja jolla oli uskonnollisia kuvia. Muun muassa Valamon luostarista oli kuvia seinällä mutta oli myös veikeä mummo, joka joskus aina sortui savolaisiin törkeyksiin ja nauratti meitä lapsia. No ei oikeastaan. Ehkä se oli niin henkilökohtaista. Pikemminkin luulen, että äiti ainakin kertoi, että se kaipuu oli hirveän voimakas kuoleman jälkeen. Että se on varmaan ollut se, mikä on välittynyt sieltä, että se oli hirveä paikka sitten, kun se mies siitä kuoli ja ne lapset jäi siihen ja taloja ja tavarat ja lehmät ja pellot ja kaikki työt jäi Iidan harteille, niin se on tietysti ollut todella iso elämänmuutos. No joo, se näyttämisen tarve, mutta sä näet sitä samaa varmaan Reijossa. Sitä niin kuin semmoinen, että minä haluan pärjätä, minä olen päättänyt, että minä pärjään ja minä teen niin paljon kuin minä pystyn sen eteen, että minä pärjään. Että mä sanoisin, että Reijossa se näkyy muissakin lapsissa, että päätyvät he mihin niin kuin uraan. Nehän oli ensimmäinen sukupolvi, joka muutti tältä alueelta Helsinkiin ja mihin muuttivatkin se kaupungistumisen ensiairot. Että he päätyivät ihan erilaisiin ammatteihin kuin esi-isänsä ja isänsä ja äitinsä. Ja jokaisella oli varmaan se näytön paikka niin kuin omalla alallaan. Oli he sitten kaupassa töissä tai kirvesmiehenä tai mitä hyvänsä, niin jokaisella oli se. Ja Reijossa se näkyy ehkä vahvimmin ja on pystynyt näkymään, koska hän oli ainoa, joka kävi niin kuin oppeja enemmän.